Kurpi Furest ja Taaku Torstai, moi. Hei, välillä on niitä aamuja, jolloin se yö on ollut vähän nihkeä, syystä tai toista. Ja tällöin meidän mieli tai aivot ja ajatus on vähän enemmän sumussa. Niin, jotta vältyttäisiin enemmistä virheistä sinä päivinä, ja jos suinkin vain mahdollista, niin ota tällöin se sun päivä vähän chillimmin. Aine tarvii painaa sata lasissa. Toki niitäkin hetkiä on, mutta aine ei tarvii. Eli jos suinkin mahdollista, niin armoa päivään, varsinkin te armollisuutta sellaisiin päiviin, kun se ajatus ei niin kulje ja on vähän enemmän sumuista siellä mielessä. Taukotosta kiittää.